haluaisin kiittää mun ala-asteen opettajaani, 3.–5. luokkaa opettajaani Auni Jaatista, joka oli meidän luokaopettaja. Mulla ei oikeastaan ollut ekalla oppilasvuosina ollut kauhean paljon mitään uutta. Mä osasin lukea, osasin laskea ja sitten mä olin myös erittäin innokas aineenkirjoittaja. Aune Parka sai eteensä sellaisia 3-4 normaalin ainekirjoitusvihon mittaisia ihmeellisiä aineita. Ja sitten mä lopulta kyllästyin siihen koulun hitauteen ja päätin siinä joskus 4. luokan lopussa, että mä haluan lukea 2 luokkaa kerralla. Tämä ei ollut suinkaan millään tavalla suunnattu opettajaa vastaan. Päinvastoin mä ihailin sitä tapaa, millä opettaja suhtautui siihen, kannusti, sanoi, että katsotaan, keltä pitää kysyä luvat, hoidetaan luvat kuntoon ja auttoi mua sitten tarvittaessa myös tenttimissä. Mutta tässä sai opettaja lisätöitä, koska hän joutui tekemään ihan tämmöisen erityisen opetussuunnitelman yhdelle lapselle. No hän siinä mielessä varmaan teki musta kirjailijan, että hän rohkaisi mua lukemaan, antoi esimerkiksi äidinkielen tunneilla tai jollain muullakin tunneilla mun lukea omia valitsemiani kirjoja, koska mä sain tehtävät yleensä aika paljon nopeammin valmiiksi kuin muut. Ja siis hän oli mun opettajani siinä vaiheessa, kun mun esikoisteokseni Jääkkiä onkin toukokuun ilmestyi vuonna 1976. Eli mä olin sillä, kun lopettelin sitä 5. ja 6. luokkaa yhtä aikaa. Kyllä hän kannusti. Mä olen myös tämän dramaattinen oppilas, joka kaatuili luistiradalla ja voin välillä selvästi hyvin huonosti myös. Oli jo murrosikä siinä vaiheessa paljon pidemmällä kuin muilla ikätovereilla. Niin hän ei pitänyt mua semmoisena friikkinä, niin kuin ehkä jotkut muut siinä koulussa piti. Että hän kyllä sen, hän antoi mun toteuttaa itseäni. Hän antoi minun ja muistaakseni myös muiden luokkatovereiden olla omanlaisiaan.